No niin, eli mitä tarkoittaa asema? Asema tarkoittaa sitä, että kun meillä on 4 sormea, joita me käytämme täällä otelauta kädessä, kun soitamme kitaroa, etusormi, keskisormi, nimetön ja pikkurilli, niin jokaiselle näille tässä klassisessa asema-ajattelussa määritetään oma nauha. Ja tämmöinen tilanne esimerkiksi, että jos me mennään tänne otelaudan tänne satulapäähän ja asetetaan etusormi tänne ensimmäiselle nauhalle, niin että keskisormi, nimetön ja pikkurilli kattavat nämä seuraavat nauhat, 2, 3 ja 4, niin puhutaan ensimmäisestä asemasta. Ja sitten jos me asetuttaisiin esimerkiksi tänne 5. nauhalle, niin että etusormi on 5. nauhalla, keskisormi 6, nimetön 7 ja pikkurilli 8. nauhalla, niin puhutaan 5. asemasta. Tämä auttaa älyttömästi otelaudan yleisessä hahmottamisessa, skaalojen harjoittelussa ja sitten tämä antaa meille myöskin raamit, joiden mukaan toimia, jotta me opitaan käyttämään 4 sormea soitossa sujuvasti. Eli jossain tilanteessa myöskin on tärkeää, että päästään asemassa niin kuin käyttämään 5. nauhaa ja silloin puhutaan laajennetusta asemasta. Eli jos me ollaan vaikka tässä sanotaan 7. asemassa, etusormi on 7. nauhalla, tämä määrittää nyt sen aseman, eli etusormen kohta silloin, kun nämä kaikki sormet on vierekkäisellä nauhalla, määrittää sen aseman. Ja joskus meidän pitää päästä tuonne 6. nauhalle tämmöisessäkin tilanteessa. Eli esimerkiksi jos meillä on vaikka doorinen skaala, lähdetään tästä C-nuotista. Niin kuin huomaatte, niin etusormi kattaa silloin sekä tämän nauhan 6 että nauhan 7. Edelleen puhutaan silti 7. asemasta. Okei. Eli kuitenkin tässä klassisessa asema-ajattelussa me pysytään koko ajan näiden 4 nauhan sisällä, ja tämä toimii useissa tilanteissa. Tätä voi harjoitella esimerkiksi C-duuri-asteikolla. Otetaan 2 oktaavia C-duuria. Lähdetään täältä 7. asemasta keskisormella C-nuotista E-kieleltä. Näin. Ja tästä mennään. Täällä oli C-durin äänet, C, D, E, F, G, A, B ja C. Ja niin kuin varmaan huomaatte, niin jokainen sormi kattaa kokonaan sen oman nauhansa. Eli keskisormi pysyy koko ajan 8, etusormi 7, nimet on 9 ja 10 sitten tuo pikkurille. Eli tämä on tosi tärkeää tässä. Ja niin kuin tuosta selvästi varmaan huomaa tuosta soitosta, niin käden ei tarvitse juurikaan liikkua. Tämä on tosi vaivatonta tämä soitto, kun ei soiteta esimerkiksi tällä tavalla. Heti menee vaikeaksi. Eli näin. Ei ton kummempaa.